terve! Tässä päätin tehdä semmoisen videon, jossa mä vähän kerron sitä, että minkälaisia tekniikoita mulla on rumpuäänittämisessä käytössä. Eli tää virveliäänittäminen on ollut aina semmonen aloittelija-äänittäjälle semmonen vaikea paikka, että miten se saadaan niinku smäkkäämään ihan täysillä, varsinkin heavy-juttuissa. Ja miksei niinku muissakin, sen pitää olla aina napakka ja selkeä, se ei saa olla muhjunen, nuhjunen tai liian pitkä tai liian lyhyt virveli. Sen pitää olla jollain tavalla niinku sopiva siihen niinku kontekstiin, mitä ollaan äänittämässä. Ja monesti myös niinku äänittäessä rumpali ei itsekään oikein tiedä, että miltä se hänen virveli pitäisi kuulostaa, että miltä se haluaa, että se sillä äänitteellä kuulostaa. Monesti dempataan hirveästi virveleitä, koska se soi, mutta unohdetaan niinku se, että sitten kun siihen tulee muu miksaus siihen mukaan, niin jups, keikkaa, se sointi ei paljon erotukaan sieltä. Mä aloitan nyt sillä, että tosiaankin solotetaan tuosta toi virvelimikki tai virveliryhmä ja laitetaan tuosta kaikki nyt pois nämä prosessoinnit ja kuunnellaan, miltä kuulostaa tämä virveli nyt ihan tälleen näin. Se on aika silleen puhas soundi. Tuossa meidän virvelin ylämikki, joka mikki on nyt sijoitettu aivan tähän niin kuin etureunaan, tähän tomien väliin. Ja sillä tavalla, että se on niin kuin, ei osoita tuonne haikkaa, että haikka jää tuonne sivulle. Koska meillä on superkardioidin superherta mikki, niin me halutaan jättää sinne sivulle ne asiat, mitä me halutaan kuuluvan siihen virvelimikkiin. Ja haikka on yleensä se isoin asia, mikä sinne kuuluu. Tältä kuulostaa tämä ylämikki. Aika perussoiva, kuiva virveli. Sitten pannaan alamikki, jota tulee ton ihan vähän vaan. Ja ne yhdistettynä. Aivan jees. Soundi. No sitten mietitään tuossa, että mitä meillä siellä tapahtuu siellä prosessoinnissa. Niin meillä on siellä ensinnäkin tämä yksi parhaimmista plugareista, mitä voi maapäällään kantaa, on tämä silencer. Ja tämä nimenomaan tekee sen, että se poistaa sieltä oikeasti ton hännän ja ne ylimääräiset semmoiseksi, kun me halutaan. Ja toisaalta tässähän me huomataan, että se ylimääräinen sointi, niin se ei ole oikeastaan haittaa sillä mitään, mutta se vaan niin kuin, meillä on mahdollista pidentää sitä iskua tuolla prosessoinnilla ja taikka sitten lyhentää sitä. Se on aina mahdollista, mutta prosessoinnilla me ei voida niin kuin lyhyttä iskua pidentää, niin annetaan se rumu ihan soida siellä. No, tämä on sitten sitä varten tämä silencer, että nyt haikka ei hirveästi sitten vuotaisi tonne hommaan mukaan, vaan se saadaan eliminoitua pois sillä sieltä. Ja nyt kun se on päällä, nähdään, että se ei tule tuolta läpi. Ja sitten mitä meillä on seuraavana täällä, sitten meillä on siellä Infinite EQ, joka tekee mielenkiintoisia asioita niille mielenkiintoisille soundeille, mitä sieltä lähtee. On tarkoitus selkeyttää, niin kuin, mitä tästä virvelikanavasta tulee. Ottaa pois vähän alapäätä, kirkastaa pikkusen yläpäätä ja todennäköisesti tuolla on nyt se haikka, mikä suhahtaa makeiten sitten, niin se on sitten otettu sieltä poikkeen. Ja nyt sitten alamikki, täällä on edelleen tämä silenceri ja sitten virtual mix rack, joka on siis aina joka kanavassa mulla. Ja täälläkin on nyt laitettu, joo tuolla on ehkä enemmän. Sitten nostetaanpa tuosta vähän. Tuossa on se mikki ihan raakana. Ja mikki on tosiaan täällä alhaalla sijoitettu silleen 45 asteen kulmassa osoittamaan tuohon virvelimattoon. Se on vähän etäämällä tuosta rummusta. Se ei ole liian säpäkkä se. Semmoinen pehmeämpi mattosoundi on aina helpompi saada räikeämmäksi kuin taas toisinpäin. Ja tosiaan sitten mennäänpä katsomaan nyt täällä on aika selkeät prossut. Snare-makiikki ja siinä halutaan vähän sitä sisleä lisää ja pikkusen kompuroidaan sitä ja sitten meillä on Infinite EQ, joka on siis kaikista paras siivous EQ. Ja tuolla on haettu siis myös alakertaa jotakin iskuääntä sinne tuolta taajuudelta sitten noin.
Ja näitä kun lähdetään yhdistämään, niin sitten yleensä mä teen niin, että alamikkiä sen mukaan, kuin mitä on. Kuulostaa ihan hyvältä. Sitten virvelille on vielä olemassa myös virveliryhmä. Ja siellä ryhmässä prosessoidaan siis näitä molempia mikkejä, tuo ylämikki ja alamikki. Ylämikki on muuten EVPL35. Jos joku innostuu, se on erittäin halpa mikki. Se on tosi hyvin suuntaava, tosi kuiva. Sitä pystyy prosessoimaan helposti suuntaan jos toiseen. Se ottaa tosi vähän vuotoja ja sillä tavalla. Tässä meillä on täällä ensimmäisenä. Meillä on täällä vaan ihan, niin kuin joka kanavaan kuuluu aina mulla näissä prosessoinnissa, niin Virtual Mix Rack ja sieltä se konsoliemulaatio ja okei, sitten heti bus-kompressori siellä pärähtää matkaan ja meillä on sitten seuraava prossu tekemässä siellä mitä? Tähän on kerätty näköjään kaikkea kokeiltu ja jätetty tuo ja on vaihdettu todennäköisesti tämän prosessorin ja sitten nyt sen SSL:n välillä, että kumpi on parempi. Täällä on aika paljon lyövään lisää yläkertaa, pikkusen keskiääntä pois, aika paljon lisää potneja. Sitten taas transientteja yritetään tuoda hirveästi lisää ja myös sustainia. Ja vielä on tuolta löydetty, näissä EQissa on vähän eri kuulostunut yläpäät. Ja vielä tuolta yläpäätä ja vielä tuolta alapäätä. Ja sitten ollaan jo aika paljon isommalla kuin lähtötilanteessa. Volyyme alkaa nousemaan. Sitten meillä on täällä vielä lisää yläkertaa. Fresh Air. Nyt kaikki ihmettelee, että minkä takia tämä virveli kuulostaa näin oudolta. Me ollaan niin paljon kovemmalla ja meillä on vielä tulossa tuolla prosessointeja, että te ette usko, kuinka paljon tykkään prosessoida rumpuja. Siellä on vielä sitten älkää kysykö, nämä on muodostuneet matkan varrella, kun tehdään rumpusoundia. Sitten ne menee vielä rumpuryhmään, jota en lähde nyt erottelemaan, että mitä siellä tapahtuu. Mun mielestä ihan kiva yhtenäinen soundi. Ja sitten otetaan kaikki plukarit takas eloon. Ja miltä meillä kuulostaa kaikkien rumpumikkien päällä ollessa niin kuin näiden ovareiden ja kaikkien huonemikkien kanssa. Ja tää on se semmonen niinku yleissoundi, millä mä tykkään äänittää rumpuja. Mä kuulen nyt kuulokkeissa koko ajan sen, että ja sitten jos joku taas ihmettelee, että onpas paljon tuota snare-soundia tossa ja pitkästi. Sitä voidaan laittaa vielä vaan lisää pidemmäksi, koska niin nyt tää aukasi nyt nää. Otetaanpas nyt kaikkien ihmisten iloksi snare-triggeri vielä kiinni, niin kukaan ei voi sanoa, että se oli triggeristä se soundi. Triggeristä tulee tämmöstä. Sample on ihan tästä kyseisestä virvelistä mun itse tekemä sample. Ja blendattuna kuulostaa tolta. Ja samplen kanssa. Ja jos joku miettii tosiaan, että noin pitkä soiva snare, tässä on teille syy.
niin edespäin ja niin edespäin. Sitä se on. Aika moista hommaahan tämä siis on. Ja tervetuloa äänittämään rumpuja tällä soundilla, mikä oikeastikin voisi olla aika lähellä sitä soundia, mitä sitten sinne levylle tulee. Minähän mikään huippurumpali ole, olen vaan demonstroimassa näitä soundeja. Kiitoksia vaan teille, kun katsoitte.